Nyt ei näytä hyvältä Suomelle tää homma. Mikäs hitto tuo nyt on? 1258 sotilas. Meillä ei oo yhtään ällyä. Tervetuloa takaisin Crusader Kings 3:n pariin. Mun nimi on Kroni ja me ollaan täällä keskellä suurta sotaa Savoa sekä Ahvenanmaata vastaan. Savoa vastaan me itse aloitimme sodan, mutta Ahvenanmaa päätti yrittää taas silloin hyökätä mun kimppuun, kun mä oon tappelemassa jonkun toisen kanssa. Ja ne on onnistunut jopa siekettämään me Turun tällä hetkellä, mutta katsotaan miten tässä käypi. Savon tappelu olisi melko lähellä loppumista. Katsotaan, kerettäisikö me tuonne tappelemaan. Tuo vähän pelottaa tällä hetkellä. Katsotaas, mikä sit tuli. Täysin hyväksymätöntä. Tara ryntää minun kammiooni, naama punaisena vihasta. Hän huutaa kovan äänen, että Kolinna kuulee hänen. Voitto on juuri loukannut minun kunniaani. Minä vaarin, että sinä heität sen pois meidän hovista. No, mä voin siihen vastata, että hän on huomenna, tai hän on huomenna poissa, tai sitten välitä sit hommasta. Eiköhän me nyt miellytetä emäntä ja heitetä voitto hittoon täältä, kun rupeaa loukkaa mun kaunista, isoleukaista emäntääni. Viru vie tommosta hyväksytä. No nyt on kyllä pakko lähteä vähän puolustamaan. Ruvetaan menettää vähän liikaa noit maita ja mantereita, kun ei kukaan auta täällä näköjään taas mua näette siiken sun. No hyvä, nyt olisi tuo yksi siekittävästä tuolla. Me ollaan meinaa aika lähellä 100%, se ei oo kovin hyvä meinaa. Eli meidän on nyt pakko mennä vähän estämään tätä hommaa. Koska jos se on 100%, se on automaattisesti hävitty. Automaattisesti hävitty, vaikka ei sinällään olisi ongelmaa. Niin on meidän nyt vähän pakko tätä Ahvenanmaata nöyryyttää. Ahvenanmaata nöyryyttää, ettei nyt käy ihan köpelösti tässä. No niin, nyt hyökättiin kimppuun. Koskaan mulla on muuten lisää sotilaita, ketä mä voisin nostaa, ei näköjään. Oo, sieltä tulee kaveri auttamaan, niin toiseen me näköjään olisi tarvittu apua. Ja nyt äkkiä sit siekettämään takaisin nämä meidän mestat. Mikkeli saa nyt vähän aikaa oottaa, onneksi ei pysty siekettää takaisin, niin ei oo mitään hätää. Nyt on pakko vähän niinku, missä se Turku on tuolla? Pakko saahan nyt takaisin nämä alueet täältä, ettei me nyt hävitä. Tulee meidän aika nopeasti tuo Ticking Warskone tuolta. Kaveri voisi mennä siekettämään tuonne ylös, jos olisi mahdollista, mutta eipä se varmaan sitä tajua. Uskon, että näen vielä monta taistelua ennen kuolemaani. Minun kirjassa on monia tarinoita sodista monta sataa vuoden ajalta. Olen juuri saanut haltuuni kirjan suuresta taistelusta sekä scrollin, joka on kirjoitettu muinaisella kielellä. Kukahan tietää, mitä salaisuuksia se pitää sisällä. Read. Eli mä voin lukea uudemman kirjan. Mä saatais plus yksi Marshall, tai mä voin yrittää kääntää sen vanhan scrollin, joka tarkoittaa, että 65% epäonnistutaan ja 35%, että saadaan yksi Marshall, yksi Learning ja Commander bonus 80 vuodeksi 100 experienceä. Mutta tuo on aika matala, paitsi että katsotaan, jos me laitettaisiin tuo vaimo täältä auttamaan mua, mikä näistä oli Learningi. Tuolta saataisiin plus 3, mikä nostaisi tän. 50-50 chance, no mennään sillä. Yö pimenee, yksi kynttilä valaisee, kun minä yritän
kääntää tätä scrollia, mutta sen salaisuudet pysyvät vielä minun saavuttamattomissani. Voin yrittää uudestaan nyt, jos 80% chanssi saadaan ne, mutta on myös chanssi saadaan siis 38 stressiä ja 80% chanssi, että onnistutaan tai sitten voidaan luovuttaa. No meillä on varaa ottaa stressi, niin eiköhän me pushata läpi, katsotaan miten käy. Sittenhän se tulikin siinä. Elikkä... Vaikka minulla on apuna tomuinen sanakirja tai tietokirja, tämä scrolli ei kovin helposti ole salaisuuksia, mutta minä painan läpi. Kun yö etenee, minä saan tietää aivan uskomattomasta tarinasta. Se oli tarina Battle of Xayasta, jossa komentaja Hang Xiun houkutteli Zhu-vihollisensa kanjoniin kidnappamalla tämän vaimon. Okei. Study the battle, saadaan 100 experience ja sitten tuo mitä pitikin. Tais voidaan jatkaa, mutta eikä nyt study opiskelta tappelua. Yrittää saada tää homma hoidettua nyt, kun ollaan aika lähellä 100%. Noni. Turvas ollaan, tippu saman tien viitoseen. Katsotaan, jos saatais kiinni ne taas tuolta. Vaimo on raskaana. Loistavia uutisia. Noni, noni. Hyvä. Sitten lähdetään tänne. Äkkiä ennen kuin viipuri saa tuolta ton haltuunsa. Voisiko tulla jelppaa mua tänne? Sillä on isompi armeija. Se läks karkuun. Sitten on meidän vuoro vähän siikettää. Ja taas vaimoni valittaa sitten, että joku on epäkunnioittava häntä kohtaan. Tällä kertaa vaikuttaa, että se on mielittynyt. Minun spymaster, perskele. Nythän meille tuli dilemma. Me voitais tappaa mielittyä, me voitais häätää hänet pois meidän tästä realmista, tai sitten me voitais vihdoin lopettaa. Vaimo menettäis mielipidettä meihin. Mielitty taisi olla aika kova. 18, niin en mä ei nyt vaimo voi mitään. Mielitty on niin tärkeä tälle realmille, että mulle ei tajaa olla ketään, millä korvata edes häntä, niin... No ei, 13 on paras. Sori nyt vaan vaimo, et ei voi mitään, et mä en nyt jaksa sun ongelmia. Loputon metalli vastaan metallia hakkaaminen. Armori, hiki. Hyökkää väistä puolusta ja toista. Ehkä olisi aika kokeilla toista asetta. Tai sitten voitte minä ja minun vasarani tai hämmerini ei ikinä erota. Saadaan Personal Combat plus 2 ja sitten voidaan kokeilla uutta asetta. Saadaan 75 prestigeä ja Marshall Experiencea. Ei mä tykkää hammerista. Hammeri se olla pitää. Yritetään nyt siekettää tää ennen kuin ne siekettää ton tuolta. Jahas. Lempo on syntynyt, minun poikani ja minun perillinen. Annetaan hänelle nimeksi Jani. Koitahan nyt taas päättää, jätkä, mitä teet. Aatso on haavoittunut. Älly taas kusi tän homma ihan kokonaan.
Challenge. Tää on kyllä vähän nyt ärsyttävää, saakeli. Täällä on niin hitosti näitä saakelin tappeluita. Sitten tulee joku randomi hyökkää kimppuun. Marssali kuoli. No sieltä tulee uusi Marssali meille. Hannu Sarvilahti. Tää on tämmönen, että hän oli footmani. Se olikin kovempi taistelu kuin luulin ja hänen hyökkääminen on pakko puolustaa henkeäni. Tai tässä on nyt kyse elämästä ja kuolemasta. No, invaitetaan kaveri meille. Me menetään realmeja kaikkea täältä, koska tää yksi pelle ei osaa tulla auttamaan silloin kun on tarve. Taas täällä on tää viipuriarmeija. Meikäläisen kaveri hilluu taas tulla ylhäällä tuo älly tekemättä mitään. Tuutko nyt jelppaa tänne tän viipurikavereitten kanssa? Kiitos. Olisi hyvä, että saatais niinku tehtyä täällä jotain hyödyllistäkin. Ei me mikään sota hyvin tällä hetkellä. Ja Hannu, eli uusi marssali on haavoittunut. Joo joo, me tiedetään. Voitko nyt tulla äkkiä reinforssaamaan miltä ennen kuin kuollaan? Aatoki kuoli, no niin. Nyt kaatuu viipurin pojat noin. Nyt kuolee porukkaa kyllä aika hyvin. Stewartti tarvitaan sieltä 13 noin. Hitto tulee kyllä ilmoituksia eli. Joku on vankina, veli on vankina, veli on kuollut. Sief tai Mielus of Olavinlinna. Ok. Havu, herra jestas nyt peli. Mielus hämänen, eli mun älly lähti pois. Viipuri voitti ton tappelu, loistavaa, loistavaa. Ei kohan täällä vielä tää, aiku tää on niin Onega. Eli me menettiin tuo viipurille nyt, koska veli ilmeisesti kuoli ja kaikkea muuta paskendaalia tapahtui. Tuo hävittiin, no ei voi mitään. Nyt ei ainakaan ne isot stakit enää häirihe. Nyt meidän pitäisi saada tää Savo haltuun ja sit tuo Ahvenanmaan sota lopettaa. Et tästä nyt jos jotain saadaan kasaan ja sit me lähdetään kyllä tuo viipuri ottaa takaisin. Saakeli viekööt. Tappo meikäläisen veljen. Lasse of Olavinlinna kuoli. Emmi Hämäläinen on vankilassa ja toinen veli on vielä elossa tässä. Noi. Se on 100% se. Saadaan ensimmäinen tappelu alta pois. Nyt on taas Suomi melkein oma itsensä. Vähän tuo nyt häiritsee, kun menetettiin Olavinlinna. Tuolla tappelee. Tuolla on joku tappelu käynnissä, mennään sinne sitten seuraavaksi. Kunhan nyt saadaan tää sota, sitten saadaan tuo viipuri nöyryytettyä, niin sitten on kyllä pakko vähän koittaa saada tää mun realmia vähän parempaan kuntoon. Nyt meidän pitää vaan voittaa tää. Tää sota täältä pois. Onks mulla muuten nyt ketään ällyjä? Truus ei oo ällyjä, ei. No pitää koittaa pärjätä itekseen. Perkki tuli sieltä. Otetaan tota riviä tosta alaspäin.
Yritetään päästä tonne. Jos ikinä keretään sinne. Ai. Kyllä tää tapahtuu nyt kaikkeen. Nyt ei näytä hyvältä Suomelle tää homma. Mikäs hitto tuo nyt on? 1258 sotilas. Meillä ei ole yhtään ällyä. Pietasaari haluu satakunnan. Ahvenanmaan tappelu on tuossa. Meillä ei ole yhtään ällyä oikein, ketä voitais pyytää. Ne on ihan hitosti sotilaita. Pirun kalliita nämäkin. Ja taas siihen White Piece, niin saadaan edes yksi tappelu täältä pois alta. Se saa vaan lisää kavereita, loistavaa. Kaikki käyttää minun heikkoa tilaani hyväkseen. Tota noin. Ei suostu allianseen. Mikäs siinä oli, ettei se suostu? Pacing 20-10. Ja se on sodassa tällä hetkellä. No se ei ole kyllä hyvä. Karelia. Jaahas. Tätä sietää tuumailla, joten jatketaan tästä ensi kerralla, että nyt pitää vähän miettiä taktiikkaa tässä, että miten me tästä edetään. Ei kovin hyvältä nyt näytä, me saattaa joutua satakunnasta nyt luopumaan ja yrittää jotenkin rakentaa tämä meidän realmikasa, että nyt on sen verran paljon sotia yhtä aikaa. Ja ei ole yhtä ällyä tällä hetkellä eikä mitään, ketä voitaisiin pyytää avuksi, niin palataan ensi kerralla ja jatketaan tästä ja koittaa nyt jotenkin fiksaa tää tilanne. Kroni kiittää ja kuittaa. Morjens!